Olemme siis parhaillaan Akaan seudussa, ja Akaan seutu on täällä Toijalan, Viialan ja Kylmäkosken alueella ilmestyvä paikallislehti. Ja olemme ilmestyneet jo vuodesta 1916, eli perinteitä löytyy. Pitkään olemme olleet kertomassa paikkakunnan asioista. Ja meitä on täällä 5 vakityöntekijää, meitä on toimituksessa 3, sitten meillä on tuottaja ja sitten meillä on ilmoitusmyyjä kautta asiakkuuspäällikkö, niin tämmöisellä 5 hengen porukalla sitten paikallislehteä tehdään.